Hei ja tervetuloa Kirkesselin pariin. Meillä on tänään taas uusi yritys päästä World Mappiin täydet pisteet saada siitä. Edellinen ennätyshän oli 14615 pistettä. Ja kyllä nyt tänään se tavoitteena, niin pistetään nyt ainakin se 15 000. Pitäisi helposti onnistua. Eli pitäisi, katsotaan. Mut joo, pitemmit puhetta, niin aloitetaan uusi peli. Tästä lähtee, katsotaan missä päin myö ollaan. Maasto on ehkä vähän amerikkalaista, jos minulta kysytään. Ikämerkistä en tiedä. Tiedätkö kauheasti. Katsotaan, lähdetään tänne päin, että mitä tää tulee vastaan. Siinä tuli auto. No se meni jo. Tuonne pihalle ei pääse. Ei kauheasti vihjeitä vielä ainakaan. Jätkinen, siinä oli kyltti. Tästä täältä löytyy. Siellä joku menee skootterilla. Eikö tässä ole kyltti? On! St. George. Ai vitsi, kyllä vähän huonossa kulmassa. St. George, en mä sen enempää näe. Näppä siitä, saako tästä yhtään parempaa kuvaa, ei saa. St. George. Ja jotain. Mikähän ihme. Joo. Kikkaillaan tässä vielä vähän. Ei kylttejä. Noniin. Backi. Mitä? Apollo. Ja sitten tuossa on jotain kyrillisiä merkkejä. Ja tää on englanniksi. Mitä? Apolakia. Sitten on kyrillisiä merkkejä ja englantia. Mitä ihmettä? Joo, ainoa mitä mä keksin on, että me ollaan jossain Alaskassa. Venäjän rajalla. Kyrillisiä merkkejä. Helvetin mielenkiintoista. Hotel restaurant. No ei tää ole Alaskaan, herra jumala. Ei tää oo. Mä oon idiootti. Apolakia Stadium. Hetkonen, ei se oo kyrillisiä merkkejä. Se on perhana kreikkalaisia merkkejä. Kyllä, Apolakia. Aivan. Me ollaan Kreikassa. Siinä on enemmän järkeä, kun me ollaan Alaskassa. Herrejee. No niin. Katsotaan, löytyykö Apolakia. Mistään. Ei näy. Apolakia. Come on. Asprovalta. Is it duo? Ei. Christmas. Okay, seafood. Voidaanko me olla lähellä rannikkoa siinä tapauksessa? Ihkepä. Ja tää on aika vuoristoinen maasto, että se taas viittaa siihen, että me ei oltais tuolla saaristossa. Mä Korfu. En usko. Mehän voidaan olla Kyproksella tai Kreetalla. Katsotaan nääkin läpi. Ei ole Apolakiasta tietoakaan. Teis Kypros? Ei. Tänikin mä tein. Apolakia. Tässä lukee jotain D:llä.
Chris Restaurant. Aina nyt vähän sen mennä eteenpäin. Me tullaan varmaan, niin me tullaan jonkin kaupunkiin. No kaupunki ja kaupunki tämmönen pikkukylä, mutta katsotaan, laittaisikö tästä jotain vihjeitä esse maan suhteen. Siinä olisi vähän kylttei kattavia kenradi. Kattavia kenradi, niin siis kannataan sinne tästä nopeasti vielä. Kattavia. Eipä näy. Joo, ei. Ei täällä kattavia toi kenraleo. Ei. Eikä näillä saarella. Ei kai. Eikä Kypros. Ei. Okei. Eli siinä tapauksessa... Täällähän on vissiin jonkinlaista vuoristoa, ja mä tain aina arvata sinne. Tota niin, olisiko tämä hyvä tie? Ois olla. Arvataan tuo. Yes, make yes. Katsotaan, me oltiin saarella silti. Mielenkiintoista. Mä en tiedä, mikä sen saaren nimi on. Täällä oltiin kummankin. Siellä on apolakkia, joo. Ja siellä on kattavia. Ja Gennadi taisi olla se toinen. No niin, 3100 pistettä. Ihan ok. Mennään seuraavaan rundiin. Oi herra jää, mitä kuva laatuu. Joo, okei. Selvä. Ruvetaan kulkeen. Toivotaan, että kuvan laatu paranee. Tosiaan jo huono kuvanlaatu on mun mielestä usein Amerikassa. Niin se mun mielestä yleensä menee, että se on siellä keskilännessä. Ja tämä maasto on vähän sellaista, että on tämmöistä peltoa ja aavikkoa pelkästään. Viittaisi sinne keskilänteen Amerikkoihin. No, me ei nyt olla päästy puusta pitkälle kyllä. Tänko. Ai vitsi, miten tää on niinku 2018, niin on näin surkealaatuisia grafiikkoja. On tääkään. Katon, ei siis mitään saa selvää tosta. Niinku S-A-T. Ehkä. Sots. Ei. Kato, tie päättyy. Oho. Ihan oikeesti vai? Joo. Okei. Okay. Lähdetään tänne. Yes. Grafiikat päivitty. Jos me mennään takas, niin nähdään, kun me jotain liikennemerkkejä. Tuo on kumminkin aika iso risteys. No ei näe. Tuossa on jotain, mutta noista... Tämä on semmoinen hyvin semmoinen amerikkalainen semmoinen liikennemerkki. Näistä olisi lukea. En usko kyllä, että saa ajan selvää tästäkään. Jep. Niin just. Mustaa pikseliä mössöä vaan. Ai helvata. Näistäkö ne toiseen suuntaan siellä näytti olevan paremmat grafiikat? Siinä oli amerikkalainen liikennemerkki kyllä ihan selvästi, eli arvokseni pitää varmaan paikkaansa, että ollaan keskilännessä Amerikoissa. Ei perhana, ei tarvitse mitään selvää. Joka on tuota auto. Ollaan niin Amerikassa perkeen. Joo,
Toivotaan, että löytyisi jotain vihjeitä tästä. Mitä helvetti. Alright. Se hyppäsi. No, en valita. Pääseekö tonne? Pääsee. No, pikku kylä. Amerikoissa, mitä nää? Lukeeko tuossa Log Cabin Motel? Jep. Se ei kauheasti kerro. Mä oon varmaan aika pohjoisessa. Kumminkin tää on kattoo noita puita ja tätä maastoa, niin kyllä tää on aika sellaista pohjusta. Onko tuossa risteyksessä joku liikennemerkki? Ei, se menee tuonne pihalle. Tuossa lukee jotain, mutta mä veikkaan, että ei saada selvää. No ei saada. Justiinsa. Joo, kyllä mä tain nyt vaan arvata. Tää näyttää aika epätoivoiselta. Tää rundi. Jepa. Eli Amerikassa varmaan ollaan, joo. Olisiko joku Nebraska hyvä? Mietin Montana. Minnesota. Semmosta, se on hyvin tasasta ja täällähän sitä tuntuu olevan. Tän niinku keskellä ei mitään. Jep, Raheville. Kyllä. Veikataan sinne. Katoin iho. Oltiin Idahos. Senemä. Täällä oltiin. Ei nyt ihan mennyt nappiin, mutta en nyt tiedä, ei tämän kauhean huono rundi ollut. 2300 pistettä. Kyllä kauhean tyytyväinen siihen, mutta aina osalti. Selvä. Mennään seuraavaan rundi. Jaha, mielenkiintoista. Ollaan se varmaan aika etelässä. Etelässä, mutta missä maassa? En osaa sitä sanoa vielä. Sulla kilometrejä 149. Sulla. Millähän siihen viitataan? Schoeller. Ei sattuisi näkyy rekkari. No ei. Ja me ruvetaan kliksuttelemaan tietä pitkin ja katsotaan miten me nähdään. Etelä-Amerikka-fiboja tulee kyllä ihan heti. Kyllä ehdottomasti. VDC Tratar 4-2. Restaurante Recando. Jep, kyllä tää on aika semmoista Etelä-Amerikkaa. Onko lippua? Ei oo. Toi lippu ei, näytän kylttei. Selvä. Joo, tää voi olla joku Barcelona. Niin just Norte, eli pohjoiseen. Sitten sulla on varmaan etelä. Schoeller, toinen sellaisia automerkki. BR, okei. Okay. Sehän helpottaa meitä. Lähdyskö tuosta kaupunkia? Okei, tuossa on Rodovia. Taitaa olla, mutta Brasil. Okei. Okay. Brasilia. Miten Brasiliakin on kyllä niin valtava. Sitä on vähän vaikea tunnistaa. Tai se jää niinku arvausta lähelle. Okei. Laitetaan tietyötä vai? Jep. Ups. En olekin joku restaurantte vaan. Mm.
Joo, en mä käsin Brasiliassa mitään vinkkejä, niin ruvetaan varmaan tsiikkaa karttaa. Oliko se tosiaan kuin Rodovia? Mä mietin, että olisiko se joku tämmönen osavaltio. Olisiko se ollut Roraima? Olisi hyvin voinut olla. Sen enempää en kyllä kattonut. Me voidaan olla jollain aika päätiellä. Ja joo. Teiltaisiko me jossain täällä? Taidan lähteä vaan veikkaamaan edes vaiheessa kyllä. Varmaan toi Rhinopolis. Juu, eikä taas tonne. Aivan toisella puolella Brasilia, joo, perus. 654,3000 kilometriä, jep. Oltiin täällä Piraidosul. Okei, jos me oltais menty etelään, niin me oltais varmaan löydetty toi Piraidosul. Mut en tiedä, josko se kyllä auttanut yhtään mitään. Mä oon lähellä Curitibaa. Ponta Grossa. Jep, ei siinä edes ollut tota tien numeroa, niin ihan mahdoton voisi löytää. Jes, no seuraavaan rundiin sit vaan. Voi hemmetti. Siinähän on tiet. Mitäs täältä löytyy? Siinä oli joku liikennemerkki. Speed limit 25, okei. Okay. Ollaan taas Amerikoissa. Mutta missä päin Amerikka? On kysymys. Se on kysymys. Eli aika vuoristoista. Ja ehkä ollaan taas aika pohjoisessa. Kasvisto on vähän sen tyylistä. Että oltais. Katsotaan. Ei vitsi, tää tie ei vie minnekään. Ei yhtään minnekään. Ei tää niinku, ei tää ei anna yhtään mitään tämä kyllä. Tämä roundi. Oi helskota. Pari klikkausta vielä ja sit palataan kyllä takaisin. Tää ei nyt anna mulle yhtään mitään. Mä vaan kierrutelen ja täällä ei näy mitään. Ei saata. Ei niinkö jumalaa. Siinä on joku kultti. Nää on kasaa tommoista blurripaskaa. Ai perhana. Palataan alkuun. Lähdetään kattoo, onko täällä kulman takana näyttää mielenkiintoisempaa. Op. Täältä on hitaasti kurvi. Google Maps ei pysy perällä. Op, op. Niin helekutin kurvista tietä. Tuppas nyt. No siinä on silta, se ottaa ihan saakelisti. Laisaa pellon laidalla. Joo. Vuoristoista. Kasvista on vähän varmaan etelämpänä kuin mitä oltiin verrattuna siihen Idahoon verrattuna. Okei, nyt tulee vähän asutusta, mutta silti kuvalaatu on tämmöistä täyttä roskaa. Jep, mä rupean vaan arvaamaan, tästä ei tule mitään. Totani, elikkä joo. Vuoristo.
Eiks Colorados oo? Emme varmaan Nevadas olla. Josko me se Idahos taas? Voi olla. Eikä tää on tänne Idahoa jonnekin tosiaan. Pikku katua sinne. Noniin. No niin vitsi. 793, että nyt ei hyvin mene. Mehän oltiin Itä-USAssa. Hetkinen. Miss osavaltiossa me ollaan? Me ollaan... Hetkinen. North Carolinassa. Joo, kyllä. Nämä rajat menee ihan ihmeellisesti. Se menee tuolla ja... Mä oon just tässä kyllä tämmönen perhana mutkitteleva tie. Siellä oli Georgian rajalla. Oi helkkari. Jes, tää on viimeinen rundi vielä. Ei voiteta ennätystä, mutta plataan nyt silti tämä. On kyllä taas semmoista blurripaskaa, että ei juman kautta. Tää ei epätty tähän, oh. Kiitos. Kiitos kauheasti. Okei, okay, meillä on siis yksi suunta. Alright. Näitä selvitteli. Missä me ollaan? Varmaan Amerikasta taas. Tää on kyllä sen näköistä. Jälleen kerran. Kamu. Luepas nyt. Okei, okay, risteys. Siinä aukeaa joku tien nimi, mutta eihän tosta saa mitään kukaan selvää. Lähdetään randomil tänne päin. Mitä takana olisi ollut? Tätä samaa. Okku. Okku. Mä en sano, että tää tie päättyy. Mä oon nyt ihan helvetin sekaisin kyllä. Ei tästäkään tullut yhtään mitään. Kasvisto. Tänne, joo, semipohjaisesti taas. Veikataan vaan, koska tästä ei nyt kaasti tuu mitään. Joo. Näkyykö kauheasti vuoria? No ei varsinaisesti. Tää oli aika tasasta. Jotenka oltaisiko me siinä tapauksessa minne sotasta? Teillähän on aika tasasta. Koitetaan vähän strategisesti ottaa täältä keskeltä. Joku Nebraska on semmonen hyvä keskipiste. Mutta täällä on vähän liikaa asutusta. Olisiko sittenkin mennä ainakin tänne? Joo. Eikä tää onkin tonne Kansas? Kyllä. Meikkes. Ei, Louisiana salti. Alright. 2400 pistettä siitä. Reiluttua kilometriahan se oli. Ja lopetetaan view summary. Total score 9333. Ei mitenkään nappisuoritus kyllä tällä kertaa, mutta ei mitään. Ensi kerralla siis yritetään vielä edellistä ennätystä päihittää, eli 14 615. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan.